Jeren kanssa. Lähdetään katsomaan, kun me voittaa kolmosen ponnulta. Let's go. Kivi, paperi, saks. Kumpi aloittaa? Aloita sen vaan. Mun ensimmäinen temppu on Miller, eli tuplabäkkäri kolmella kierteellä. Helpostihan se Ogella meni. Ogella on tosiaan telinen voimistelutausta, joten aika monet temput on sille tosi helppoja. Meidän kisa siis käydään kolmosen ponnulta pelkästään. Ja tyyleinä on kartsat, jaloilleen hyppy tai pää edeltä hyppy. Mä lähden heittää dub back full out. Niin kuin viime Game of Splashissa, niin molemmilla on käytössä yksi pulla, jonka voi käyttää milloin vaan. Mun seuraava temppu on Randyin, eli voltti 900 ja backkäri. Tää temppu okei jo ennen tehnyt. Nice! No mä en tiedä tempun nimeä, mutta niinku full outti loppuu half ja päälle. Nice! Tätä temppua en oo kyllä ikinä tehnyt, eikä oo tullut mieleenkään tehdä, mutta lähdetään kattoo, onnistuuko meikälle. No niin. Lähdetään tekemään sitten päivän eka kartsa. Mä lähden tekemään side full in kartsaa. Tätä temppua mä en oo ikin tehnyt, et nyt te ehkä feilaa. Ja missä me ollaan? Me ollaan tosiaan joka lauantai Dutch Cup Finlandin hyppyvuorolla, joka järjestetään Leppävaara uimahallissa. Tänne on kaikki tervetuloita testaamaan kartsaamista. No mä lähden heittää ulospäin 2,5. Nyt mä haluan tähän peliin ekan kirjaimen, mä oon siitä aika varma. Backkäri laudan päällä ja siitä tripla halfi. Okay. Joo. Tätäkään okei et tehny ennen. Uusia temppuja. No mä lähden tekemään eteenpäin tuplavoltti full out. Eli 3 volttia 360. Ai. Joo. Seuraavaksi lähdetään tekemään vähän laskettelutemppuja, mistä Ogella ei ole varmaan mitään kokemusta, koska se voimistelee, mutta mä lähden tekemään tuplakorkki tonnia safety grabillä, eli jalasta kiinni. Mä en oo varma, onko se sen nimi, mutta näette kohta. Mulla jäi toi temppu vajaaksi, joten Ogen tempun vuoro. No niin, mä lähden tekemään full-fulliin. Siihen vielä halppia päälle. Ok. En oo tehnyt ennen, mutta lähdetään katsomaan. Yhtäkään kirjain täällä on vielä saatu. Ollaan pelattu tätä 40 minuuttia tätä peliä. On tää vaikeet, kun on hyvä vastus. Oi!
Toi temppu jäi aika vajaaksi silleen, mun tuli jalat yhtä aikaa kuin pää. Niin en lähde laskemaan tota, niin mulle eka kirja. Mä lähden tekee Gainer half halfia kartsaa no hand. Joo. Sieltä Ogelle eka kirjain. Peli on tasa. Me ollaan pelattu tää peli 50 minuuttia, nyt on vasta yhdet kirjaimet molemmilla, joten me vaihdetaan siten, että 4 kirjainta tarvitaan vain. Mä lähden tekemään full-fullia, tikkikulla. Ja taaksepäin. Joo. Mä en oo ikinä tehnyt mitään tommosia telinevoimistelutekniikalla temppuja, joten mä veikkaan, että tästä tulee kirjain. Ei. Mä lähden tekee ulospäin korkkiseiskaa tuolta grabillä molemmat jalat yhdessä ja kartsaa. Tilanne on tällä hetkellä 2-2, joten jatketaan peliä. Mitä sulla on mielessä? Quad voltti eteenpäin. Ok, molemmat ei ole tehty. Sä oot tehnyt sen kyljellä. Joo. Frontit tuli sieltä. Mun seuraa temppu on half ja tupla fulle. Mä lähden tekee full unfo. Vaiheessa toi jäi vähän vajaaksi, niin mä käytän pullan. Toi jäi vajaaksi ihan vähän, me katsottiin hidastettuna, joten mulle kolmas kirja. Mun temppu on sisäänpäin Tsukahara kartsaa no handen. Jos 500 likee tälle videolle, niin me otetaan Game of Flash 10 metristä. Mä heitän full fullin päädel eteenpäin. Joo. Tärkeintä on tossa tempussa, että kunhan se jää vaan vajaaksi, niin se lasketaan. Toi temppu, niin tota, se tuli aika flättinä alas. Joo. Joten sitä ei hyväksytä. Pitää olla niinku selvästi, että menee yli. Niin toi tuli ihan flättinä. Meillä on tilanne tasan, mutta meidän vuoro loppuu nyt, niin mä en tiedä mitä me tehdään. Meidän kisa päättyi tasoihin 3-3. Erittäin hulluja sendejä tähän tuli tähän kisaan. Hei, laita like tälle videolle, niin part 2 tulee sitten kympistä Ogen kanssa. Katsotaan sitten sieltä, miten pärjätään.